Joo, kello on jotain 3 ja pari tuntia on tässä datailu, mutta ei pitäisi muutakaan ole voinut. Perkele, kun ei valvo johonkin 4 asti, niin en sit kertaakaan siinä väliimmäisesti jaksanut katsoa kuitenkaan, niin kuin, mitä se on luvannut tämän päivän sääksi, koska minun oli tarkoitus tänään lähteä marjaan tässä päivällä ja kuikatui tuolla. Oli tarkoitus se, katon otti kalan sieltä, nam nam. Oli se 20 litraakin, että jos olisi vaikka perhana kerännyt, mutta ämpäriä ainakin, mutta heräsin, niin tässä oli näky, niin eipä paljon innosta. Kyllä minusta, nyt kun jälkiviisaasti muistelee, niin on ollut tämän päivän ennusteeksi tällaista paskaa. Eipä tullut eilen mieleen kattoo. Eilen oli hyvä sää, niin sitten tuudittauduin, että kai se on tänäänkin. No, tätä jatkuu ja vaikka tää loppuu, niin marjat on märkiä. Et on mulla sentään nyt puhasta marjaa, se 4 litraa heti sen illalla putsasin tossa vähän pimeä vaan, mut täytyy siitä jotain tehdä. Mut mulla on nyt tiskaus taas vaihteeksi. Eli se on se 2 yötä, mikä tämmöisellä isommalla kokoonpanolla on se väli. Et keskiviikkon tiskasin viimeksi, niin nyt on sit taas aika jatkaa tiskailuiden parissa. Et siellä on nyt vesi laitettu lämpiämään. Ei täällä oikein muutakaan voi, paitsi noita paneeleita voi maalailla. Tuolla on sellainen hieno aparaatti. Meille on 120 paneelia maalattiin. Voin esitellä, millainen laitos on kyseessä. No niin, nyt aloitetaan marjahillon keitto. Tässä on nyt marjat, yksi rassia meni tuonne hienoon uuteen käytettyyn pakastimeeseen. Yksi rasia tuolla, aina joku pakaste rasia. Nyt siellä on desivettä ja marjaa se 4 litraa miltei, 2 kiloa. Eiliset mustikat. Äsken syötiin härkisvokkia ja maalattiin tuolla. Maalattiin joku yli 2 tuntia. Ja nyt on sitä aika laittaa hillo. Mä oon pessyt yhden hillopurkin. On pari umpiotölkkiä ja sitten yksi tällainen suolakurkkutölkki. Niihin lähdetään yrittää ja sitten onkin pakastusrasia, johon, jos ei mahu noihin. Joo, oltiin äsken saunomassa pari tuntia ja käytiin uimassa. Silloin paistui kuu nyt vähän heikosti, mutta oli oikeastaan aika siisti sit, kun se oikein hyvin tuli sieltä. Ja hillot purkitettiin ja 2 umpiotölkkiä ja 1 suolakurkkupurkillinen ja oikein sellainen isoäitinen olo. Totta kai mulla sellainen mummo olo usein tulee, kun tällaista säilöntää harrastan, mutta kyllä se tuntui pitkästä aikaa hyvältä laittaa hilloa purkkeihin. Mut joo, alkaa semmoset haikeet tunnelmat tulla, että tänäänkin on ollut sille ihan kiva päivä. Maalattiin ja vähän hillotettiin ja vettä satoi, mutta tavallaan se, että tässä on nyt 2 päivää enää kokonaista sitten. Lauantai ja sunnuntai ja maanantai lähdetään jo aamulla pois Myllykoskelle ja sieltä sitten Vantaalle, että tää kesäloma nyt alkaa olla tässä näin, mutta toki se on selvää, että elämä jatkuu, vaikka koulut alkaa ja mä en niinku siitä ole edes niin suruissa. Mä oon kuitenkin aika sosiaalinen ihminen, on helvetin kiva päästä sinne ihmisten ilmoille kyllä, mutta mä oon silleen tyytyväinen siihen mökkeilyyn, mitä tähän mennessä on tullut tehtyä ja oltu. Että totta kai vielä mustikoita esimerkiksi vois vielä kerätä ja aina sit voi jossitella. Mä nyt ehkä oon vähän sellainen perfektionisti, varsinkin niinku omasta elämästä ja ajankäytöstä. Että niinku pitää olla hirveästi koko ajan jotain ohjelmaa näin, että jos ei sit jotain tee tai ole jotain saanut aikaa, niin sit on sellainen kriisitilanne. Mutta ihan oikeesti saa olla tyytyväinen tämänkin kesän edesottamuksiin, että pitää niinku nauttia tästä elämästä ja näin on tehtykin. Monenlaista on mahtunut tähän miltei 40, 40 työtä tässä itseasiassa kaiken kaikkiaan sit tuleekin, kun lähdetään, mutta on tässä vaiheessa alkaa kyllä tunnelmat olla haikeet. Toki mä tuun joka viikonloppu, että ei oikeesti mikään on niinku loppumassa tälleen karkeasti ottaa ja laajemmalti. Mähän on tässä joka viikonloppu, että tässä nyt sit jatketaan mökkeilyä, mutta on se aina eri asia kuitenkin, kun ei voi sitten enää olla tälleen viikkoa. Mutta sellaista se elämä on, että asioita alkaa ja loppuu ja kaikki on sellaista syklistä, suurta kiertoa, mutta
tänään semmoisen opintoihin motivoivan hetken koin tuossa pihalla käyskennellessäni ja pohtiessani tätä iloista elämää täällä järven äärellä, että ja ylipäätään niin kuin aina on kuitenkin elänyt, siis asunut sellaisessa paikassa, että on ollut sitä metsää ja maata siinä, että just mietin sitä vaan, että täytyy tässä nyt kuitenkin opiskella ja tällaista klassista keskiluokkaisen stereotypian leiman saavaa lätinää, mutta kyllä tämä niinku tällä hetkellä on mulle sellainen ensisijainen tavoite tämmöisen elämän tyylinä päästä jonnekin mukavaan paikkaan, että saa sen kasvimaan ja järvenrannalla on nyt varikin olisi helvetin hieno asua, mutta se nyt on tietysti haihattelua, mutta että tuli kyllä sellainen olo, että tämä on kyllä sellaista touhua, mitä niinku meikäläinen jaksaisi ihan arkielämänäkin, että harrastelisi noita isonakin sitten noita säilömisjuttuja, niin kuin nytkin, että tästä kun himaa pääsee, niin siellä on sitten omat marjamettät ja omat sienimettäthän on siellä paremmat, koska mulla on ironisesti siellä isossa kaupungissa kuitenkin niin saatanasti sitä luonnonsuojelualuetta siinä heti, että siellä on paljon paremmat sienimaastot kuin täällä suvun talousmetsissä, jotka myös puupeltoina tunnetaan, että se, että mä lähden täältä pois, niin se ei tarkoita, että multa loppuisi tommoset maalaisharrastukset. Päinvastoin, siellähän ne vasta sitten alkaa oikein kunnolla, koska siellä sitten pitää kerää herukkaa ja omenaa tulee kuukauden päästä, pitää tehdä hilloa ja mehua ja käydä sienessä ja jatkuu tosi paljon nämä hommelit, mutta sen mä tänään tajusin, että vittu tällainen maalaiselämä se on niinku ihmistä varten ja tälleen minä haluan elää vuoden ympäri, että saa hyödyllisiä asioita tehdä. Tää on vaan tää Suomen elämä tällaista, että jos niinku korkeakouluun mieliin, niin kuin itse on aina tiennyt, että sinne olisi tarkoitus sellaisia juttuja tekemään, mistä tykkää, niin on tää niinku toisinaan passiivisen pitkäkin tää polku, mikä täytyy tässä käydä elämässä, mutta täytyy nauttia nytten näistä kaikista tilanteista ja haaveissa sitten nähdä itsensä siellä punaisen tuvan pihalla marjoja poimimassa. Näihin maalaisromanttisiin paatoksiin täältä just video saatiin tuupiin. Kyllä kaikki on parempaa, kun menee ensin veden yli. Kasvu mennään kanttereelle ja tossa polulla, mutta näin mä muistelin, että täällä niitä sieniä on nähnyt. Nyt ollaan siis Sukuloimaan matkalla isoisäni serkulle, vastarannalle. En ole käynyt tänä vuonna, viime kesänä kävin. Ja pari päivää sitten tuli sellainen miete, että hetkinen, pitäähän sielläkin käydä. Kun nyt kerta näitä vanhuksia täälläkin asuu vielä täällä maalla, niin ei sitten muuta kuin kanootilla yli ja siihen menee se 5 minuuttia ja vähän reiluja. Sitten tämmönen kävelymatka tulee tänne luomupellon reunaa ja sitten täältä luomupellon poikki sinne talolle. Ja toivotaan, että siellä on suku paikalla, jos ei ole, niin sitten tullaan syksyllä joku toinen kerta, joku viikonloppu kokeilemaan. Että ei ole hätä tämän näköinen. Ajattelin tässä kyllä, että Kaarlolle menen kyllä tänä vuonna, että jos se menee loman aikana, niin sitten joku viikonloppu syksyllä, mutta aion tänä vuonna kans sinne mennä. Ja nyt on laitettu tuumasta toimeen ja kohta näemme Kaarlo serkun vanhan keltaisen maatalon. Toivottavasti isäntä on paikalla. Siellä näette Kaarlo serkun kesantoseokset luomupellossa ja erittäin idyllistä perinnemaisemaa täällä. Joo, tänään oli aamulla sade, mulla oli 11 herätys, mä olin kohtuivin hereillä, mutta katoin ulos, niin oli niin perhana sateista, niin ajattelin, että ei vitsi, että en lähde kyllä nyt mitään marjaa. Jatkoin unia yhteen asti ja sitten täysin, että mä en ole käynyt tota mun isoisän serkulla tosiaan tänä vuonna, niin lähdin sinne vartivaille 3 ja vartti yli 4 olin sitten takaisin ja kaurapuurot söin ja laitoin kamat valmiiksi ja vähän ukuleleen soitiin ja tossa 5 jälkeen vartin yli 20 yli lähin
taivaltaan. Ja nyt on jotenkin suurpiirteiset menot, kun on oikein reppu. Mulla on siellä kaiutin, mutta mä nyt itse kuuntelin näistä kuulokkeista. Ja sit otin 2 femmaa ja ämpäriä. Ja yleensä mä en ota mitään tavaraa. Nyt on kaikkea. Ensin olin terassilla. Sit käännyin, että pitäisi ottaa myös ämpärit ja poimuri. Sit olin kävellyt pihan poikki täysin, että voisi ottaa vielä yhden vissyn lisää. Ja samalla kertaa. Niin, taisin vielä siinä vaiheessakin lähteä. Ja sitten kolmas tajuminen oli vielä sen jälkeen, kun olin hakenut yhden vissyn, niin täysin, että täytyy ottaa kuulokkeet ja samalla tarttu toi sissipuukko matkaan. En kyllä tiedä minkä takia, mutta ei sitten jos karhunkaan joutuu vaikka tappeleen. Tällaista, tämmöistä sekametsää, tällaista nuorta, hyvää, valosaa paikkaa, niin iso marjaa ja silleen ilahduttavasti, että keskiviikkonahan saattoi kaiken päivää, mutta silloin kävin illalla ja eilen sit saattoi jonnekin 6 asti ja sit illalla oli jo poutasta ja paistoi aurinko ja sit siellä illallakin tuli vielä yksi kova saderyöppy, niin ei oikein pystynyt mitenkään eilen. Mulla oli suunnitelmissa kyllä, että mä olisin eilen käynyt sitä marjaa hakea, se vähän kismitti, kun oli niin paska sää, mutta nyt on sit ollut tässä jo pitempää poutaa ja ei nyt mitään pahoinpilviä näy, niin pääsee toteuttamaan itseään täällä luonnon helmassa. Isoa hyvää mustikkaa, mutta mä nyt vielä lähden tonne männikköön, jos siellä olisi vielä vähän paremmin, mutta kyllä täällä riittää. Sienet olisi kyllä aika bueno vielä tähän lisäksi, mutta kaikkea ei voi saada, ei edes puolia tai kolmasosaa. Ehkä jos jotain vielä haluaa lisää, niin kyllä niistopaperi olisi ihan kiva, mutta kaikkea ei voi saada. Joo, tuolta ylempää otin siitä sen yhden poimurin, mistä kuvailinkin, ja sit siitä ihan vähän alaspäin toiselta puolelta jäät vielä pari. Mut jotenkin sit alkoi siitä loppua, oli ihan kivasti, mut laskeuduin sit alas ja katsoin jo kaukaa, että onko siellä suo vai hakkuauke on hillankilto silmissä, mut hakkuaukehan se oli. Ja musta tuntuu, että mä oon isosetäni kans joskus ala-asteikäisen poikana, niin jossain täälpäin just oltiin marjassa, muistelen ihan samanlaisia vaaramaisemia. Tää näkee ihan suhteellisen pitkällekin noita nyppyliä, mutta joo, ekas meni se 20 minuuttia, sit meni noin vartti tokas poimurissa. Sit meni semmonen 20 minuuttia luultavasti taas ja nyt äsken meni semmonen vartin matka, että ei oo vasta kuin 4 ja tässä on nyt jo 1,5 tuntia kerätty. En voi kyllä väittää, että olisin mitenkään hirveän kovalla tahdilla tehnyt, että ihan rennosti. Ja kyllä se sitten näkyy, että jälki on ihan ok, hyvää. Että ei nyt oo hirveän paskaisia marjoja, niin se sitten helpottaa toisessa päässä. Mutta ei oo ollut niin hyviä paikkoja kuin silloin viikko sitten, kun sen kympin vetäsin. Mä oon kyllä aika lähellä sitä, että tästä kyllä nopeasti päästään sinnekin, mutta katsotaan, nyt tämmönen on tosiaan hyvä kyllä tällainen harva kuusi metsä tässä hakkuaukean reunassa, niin täällä on kyllä valo, että esimerkiksi just nämä rinteet tässä, niin voisi olla hyviä. Vähän vaikea sanoa tolleen kauempaa, kun se aurinko häikäisee. No tässä on, no ehkä mä vielä meen. Joo, täällä on mettäkone tehnyt tuhoja, että rahaa on joku saanut. Mä varmaan nyt tässä kohti jatkan, mutta olisi se nyt kiva saada se ämpärilliin ainakin kerättyä. Ja toivottavasti tää nyt sitten olisi hyvää maastoa, vähän parempaa kuin noi eelliset. Mutta kellohan on vasta tsetse, eli 7, joten ei tässä mitään hätää. Tärkeintä on se, että on mukavaa. No niin, pojat ja tytöt ja kaikki muutkin sukupuolisuudet. Homma on nyt sen näköinen, että noinas. Joo. Yhdessä poimurissa meni 25 minuuttia saatana, kun tuolta alhaalta etin, niin oli niin matala ja paskaa kasvustoa. Ja sitten sen jälkeen meni 1,5 tuntia ja sain 2 poimuria. Joo, sitten sen jälkeen sen parin jälkeen taisin vielä ottaa tosiaan 2, eli 9 poimuria yhteensä. No joo, eli tuolla on siis 6 ja se on noin 10 litraa. Ja olisi tuohon vielä 1 poimuri mahtunut, mutta mä haluan, ettei sitten ala roiskumaan, kun kävelee tuolla.
Eli siellä on 6 ja tässä on 3. Et nyt oli vähän sellainen juttu, että meikäläinen rynkytti varpua niin kovaa tuossa marjamättäällä, että hammas irtosi. Ja viimeiset 2 poimuria mentiin sitten vähän vajaalla, koska ei voi ihan, mä itse kerään aina ihan tuohon ylös asti näin. Mutta ei voinut nyt, kun sit sieltä karkas marjo, oli se vähän huono keräys ominaisuuksiltaan, mutta se oli tuo yksi mätäs tuossa. Niin kuuluva riprap. Mutta ei siinä mitään, mä oon koskaan tällaista määrää kerännyt. Et 20 ajattelin, mutta nyt ei kyllä, ei saatana varsinkaan risoilla vehkeillä, eikä nyt muutenkaan enää. Tässä on kyllä piru hyvin, että huonoissa piireissä aloitin, mutta ihan tää pian kankaan palo tässä, niin perkele tässä on ollut hyvin. Ja on, mä oon kerännyt silleen, että jää sit muillekin, että periaatteessa ihan samoilta kohdilta joku toinen vielä kerää samanlaisen satsin, että en mä oo kauhean säntillinen, että se on sellaista roiskimista ja välillä sieltä varpukin irtoo, että kyllä niitä tässä nyt koko retki aika se kymmenkunta ehkä aina sieltä lähtee mukaan ja roskaakin tulee siitä, mutta sitä varten on se ritillä meillä täällä maailmassa, mutta mä nyt hetken tässä lepuuta alaselkä on ihan saatana nanana, kun tuot kuuluu jotain ihme urinaa, varmaan se karhu nyt siellä. Jänni ääni kuuluu, mutta ei se mitään. Me on aika varma, että noin villieläimetkin tykkää tsappaa kuunnella, kun ei ne ole koskaan sitäkään päässyt saatana möhlöt kuuntelee. Karhu olisi kiva nähdä, kyllä ei mua pelota hirveästi sellaiset. Mennään etsiä karhuja ja syödään mustikoita ja kuunnellaan tsappaa. Joo, tämmönen kiva lammikko löytyi. En tiennyt, että täälläkin tällaisia on, mutta aina sitä uutta löytää. Joo, nyt lähdetään etsimään kotiin tietä. Varmaan noit mettäkoneuria tai sit vaan etsiskellään. Tuskin tää kuolemaks on. Voi se sitäkin jollain, minä tiedän.